Ei vielä, mutta saavutis. Tervetuloa uudelleen mun videon pariin. Mun nimi on DokkiPlays. Jos tuus täällä päin, tilaa mun karvaa, se ei maksa sulle mitään. Nyt me katsotaan, että what's up with this pelkkä kultahaaste. Brightin kanssa Duo Squad modissa. What's up, baby? What's up? Bro, tää ei oo mikään tää haastevideo, mut siis tässä modissa saa niinku pelkästään kultaisia aseita, mikä on niinku vähän helpottaa tätä meidän haastetta, mutta ainakin pointti on se tärkein, eikö niin? Jos tuus, please, älä, jos oot vielä käyttänyt itemshop-koodia, niin käytä se ei maksa sulle mitään, mä saan vaan rahaa Epic Gamesiltä. Niinku, antakaa niinku jengi antaa mulle rahaa, okei? Okay? Niinku, koska se raha tulee teille backiin. Mut joo, huomenna menen Turkkiin, tänään mä kootaan teille 10 video, kelatkaa, 10 video. Bro, mulle aset. Ei tässä ole oikein muita jos niin. Vallis mä saan sen. Ja jos... Oho! Tässä ei oo tota... taktikalia jo ollenkaan, niin pitää vetää uuden pumppu. Uus pumppu, laita alas chat, laita alas kommentti, jos sä vihaat uutta pumppua. Mäkin voisin laittaa. Ne heittäis buffas sieltä vähän sen nyt. Tää vetää damagea oikeesti nyt. Oho, tää antoi hyvä hyvin damadolle. Chilling killing damage case tolle äijälle. Onks se mitään ami mulle? Mulla on vaan P90. No ei oikein. Joku yritti... Oho, vuorosta ammutaan. Siinä äijällä on. Äijällä on bumbu bumbu, I see you. Mulla on mini tässä sulle, ota. Tässä kämmässä on käyty. Mä oon että... Äijä kävi niinku kahes. Ajata easy. Mä etän pari granaattia tonne. Granatings. Kobe! Mä eipä tuon katolle tosta impusella. 5. Osuttu ainakin. Joo, toka kerros, toka kerros. Kattokaa tää katsojat. Bobov! 111 tuolta. Nyt. A damn. No myös tossa ala. Töistä. Kyllä. Anna mä tapaa bro. Joo, se on vielä tätä. Ai vitsi, mä katsoin vaan mun koko ajan sua. Heitä 80 joka shotin. Oh my god. What do you give us, saatana? French. Bust down, Tatiana. Missä nyt jäi suomaa päähän, bro? Onks tossa alhaalla äijä? Ei, mä katson tuo, holy day, ei ole äijä. Täällä on äijä sit jossain, by the way. Benzik, sällä on vissi. Ajo? Ja tossa ton kanssa päällä. Ja sit tossa... Nyt kun mä en näe niitä. Onks se tossa, en tiedä. Ajo, ajo, ei vitsi, se vieti mun näin edes. Nenän ees vietiin tappo, I don't like this. Se on tossa punaisen simmissä chesti. 52 sit. Satane. Check me out, check me out. Boom, pam, pam, barabap, boom. Pam. Bovi, movi, bro. Tuntui hyvältä olla täällä. Oho. Ai heittää silisen dynamiitteen sinne. I see you, baby! Bro, pitäis kun mennäis tulla messiin sinne. Sä oot soidettu sen. En sä miten mistä teammeittyy. Oho, ei tapo sen. Skini noppee vielä. Se... Bro, jengi levi. Mulla ollaan tapon haaste yhtäkkiä, bro. Mä teen kahta haastetta samaan aikaan. Ota vähän easy, kun näytän meillä tänne nami, tiiäks. Monta tappoa sulla, joku 4? Ei, 3 vaan. 3 vaan, okei, okay, kova, kova. Mut mä haluan sanoa teille, että mitä enemmän likee me saadaan mun videoihin, niin sitä enemmän mulla on motivaatio tehdä teille videoita. Sen takia, please, ei makka teille mitään. Ja meillä on kohta ihan kohta 20 iso tonnia täynnä. Niin help, but help the water out. Auttakaa broidi, auttakaa perhettä, tiettekö. Ja laittakaa... Jokaisen perheestä, jätkää super dokelle. Jokaisen teidän perheen jäsenen gameal YouTube-tunnukselta. Käy katsoa, että dokke taso on tilattu. Eikä anteeksi, dokke place. Ja koiralle ja kaikille. Koira, kissa, hamsteri, mamsteri, kaikki on kilattu, tiiäks. Mä osin muuten tän kaktuskinin. Mä en oo käyttänyt tätä vähän aikaa. Tai itse asiassa mä sain tän tälleen. Bust down tatia bro, pulopataan tänne kattoo vasta popping case, voidaan mennä liikkuu vähän sieltä eteenpäin. Mitä mä tarvin pumpun bro? Yes, vaikka kuinka paljon mä en halua sitä pumppua, niin mä tarvin kuitenkin jonkun pumpun. Siis tähän on odottaa hyvä nyt. Ai joo. Oh, kun siis nää fiksasta eilen sen. Eilen nyt viittasin jotenkin fiksin sille, että se niinku että inconsistent damage. Eli tota, ei vedä koko ajan sitä tiettyä damagea, niin nyt oikeesti tää 80 joka shotti, kun ampuu bodyin vaan. Siis onko se vaihtunut jotenkin? Onko sitä vaihtunut vai? No siis ei, no siis joo sinänsä. Vähän sitten tehtiin parempi, että se vetää koko sitä 80. Kerdastis. Oikeesti ihan hyödyllinen ase. No, okei, okay, no. Toivoin, että voin sanoa joskus samaa. Askari. Skibadaro.
Voidaan puolta isoihin taloihin. Isolle kirkolle. Isolle kirkolle. Give me the loot. I was with me. Minä sattu siellä. Minulle ei minun sattu olemaan kyllä. Ei ole. Harmi. Harmi broidi. Mora, mistä oli jengi? Let me get the things. I say diggle. Ja te voitte myös laittaa haasteen, minkä sä haluaisit, että me toteutettaisiin tulevissa videoissa. Täällä on vending machine. Oho, kultainen vending machine. Oho, pumppu. Kato. Tästä se vendi. Kelaa, kultainen vielä. Häh? Ai, mä en tiedä, mikä tää juttu on. Okei, se nyt vaan siitä tähän pelmät, onko nyt siitä on ysissä liikunut tuohon. Mitä ihmeä, tuolla ikäinen Dustissa vendi. Jonne... Tuossa laidaa tossa murehtorassa. Mitä mä oon osunut mukaan tohon äijää? Äijä vaan smurffaa tuolla. Tottelee täs muita noita. Muitakin täs vuoristorella. 52 yhteen. Mora, mä oon kaukana, wait. On noin 3, mä mettäis 50 taas yhteen. Joo, tässä on yksi, ei muista. Taito tryhard score, oh my god. Ai joo? Oh. Sitten on, bro. Kaikki bovit ja snipet. Mä oon näkee yksittäis karjalaksi vähän alle. Oho! 78! Solovi. Häkeistä. Missä toi näin jää? Ah, se puskee. Tota mä oon häkenny aikaisemmin, mutta oli näin sieltä. Se vois tiputtaa se äijä. Tippu lovi. Ootte 31 fallia? Ole ei. Rampilla on kanssa yks tos. Mä menen puskeen tätä äijää, onko jodee? Edutin yhden. Levis, kun mä kärin mikä flickshot tässä vaiheessa! Vähintään 500 likeä me halutaan tehdä. God damn it, ja pilikki pilikki flikki flikki. Siellä on campfire. Oho. Hei, onks sun yhtään snipo ammaa mulle? Tässä on jotain näköjään. Onhan se ihan olalli. Äkkiä. Mulla on 27, mitä tarvii. Tuntuu hyvältä olla täällä. Mulla on vaan DS, mitä vattallisen. Onko hyvä? Ei mä tarvii siis. Huhhuh. You can keep the... Oh, jengi täällä glaitaa huolella. Dokke haluaa an... Oh my lord, baby! How did I don't... Didn't. Englanti.exe. Joskus vaatii, että sä et toimi. Tässäkö näkee armoa, okei. Okay. Onks tos äijä? Mitä hitsi? Bro, täällä on meisinki. Tuu kattoo vasta popin keissi. Bro, tuu rohkeasti kattoo varapyro. Bro. Tässä mä oon sydän takaa. Ai joo. Ai niin sä oot siinä. Bro, miksi sä nyt hämmennät mä, bro? Siis äijä oli tossa, kato. Check me out, tossa. Sitten tuolla ylhäälläkin oli äijä. Mut yhtäkkiä nää hävis. Minä vaan ihmettelen täällä, että what's poppin. Shadow bomb. Ei toi kuulu. Oh, joo, tuo. Ai bööö, mit se ampunu. Äijä vei mun tapon. Tos toi glider, katsotaan tai näin. Ai näis. Ah, mennään, äsi. Varo tos. Miten tähän pääsee? Kiitos. Mun käydä puskemassa niitä äijiltä, ketä... Mut tossa on sit jengi, mä en tiedä, oliko sä äijä kerran kuka tappo, tiiäks? Mä tämmöstä jättä kaksi hyvää tyyli. Uff, bro, siinä tulee bangi muuten. Siis gangi, sori. Joo, mä saan kaksi äijiltä. Sait... Äijä, te mulle jotain, bro, mulla on yksi tappo, bro. Valli, se jotain, mulla on jotain, bro. Valla, mut tää team peli, muistakaa, Battle Royale peli. Onks se mitään on nami mulle? Ootos mennä äijä? On itseasiassa. Tai noin riippuu mitä. Eiks sulla vähän kaikkia? Älä tapa! Älä please, tuon Bambi! Please älä tapa, se on Bambi! Se on niinku Bambeista Bambei vielä, niinku Bambeista Bambei. Ei ollu itseasiassa, se niinku avas ton oven chillisti vielä. Tässäkin oven. Vallis, jos mä kuolen nyt täällä, mä huudan erittäin kovaa. Tuu varmuuden vuoksi alas. Joo, ei vaan. Oha. Kuulokana. En sentään kuulu tolle. Mä tuun. Ainakin puuta löytyy 20 kappaletta, 33.
I'm coming back to the top. Mä chillaa täällä. Mä sä chillaa chillisti. Oho, mitä noin on tapahtunut? Mitä? Ai nää näyttää ihan puupalikalta. Siis mitä toi näyttää ihan erilaiset mulle? Ai siis mikä toi slipperi, mitä toi... Joo, siis... Eiku mikä toi? Onko toi World Cup vittu vai? Mikä? Siis toi kato tos... Ton toi... Töltsä tos tavallaan. Aa, siis ei siis oo vaan varmasti slipperi, mikä ei vaan ladannu. Joo, oh my god, näyttää Lego palikalta. Boof! Boof! Oho, tää... toi on se materiaali. Mulla on 900, 700 ja 700. Rohkeesti bro, rohkeesti. Mitä sä haluat? Puuta, muuta, kaikkee. Kai se tota. En mä saa enempää. No, ei te mulle puut vähän, pari hunttia vielä. Kaikki hyvin ooo! Mulla on kaikki hyvin ooo! Täällä on 11 tappoa. Ai joo. Check me out, check me out. Doken tänään on pakko harjoitella vähän lisää tätä peliä. Fortnite on mulle uutuus. Aha, ei päivä laaja, eikö se on boardi? Siis mikä se oli? Se oli vaan boardi, meni siitä. Okei, okay, mä en siis, mä en, multa löytää vielä kikka, aha. Reboot, aha. Wow. Osuttu 20 jotain, mä tuun sinne. Mä menen suoraan noitte redeployt, joo just sinne, hyvä. Check me out, baby. Ah, ne menee lentoon. Let me get you, baby. 22 ajan, bro, sun ammutaan sinne takan toi. Joo. Tuu alas. Mennään kerää bambit. Ah, se yksi kuoli. Okei, okay, anna mua jotain. Mitä? Joku kuoli. Mä tuun sinne. Eihän, kaikki kuoli. Okei, okay, osaa hätää. Tässä ylhäällä. Very chillin näköinen shotti mano sille. Oho, levis kun mä kärin diippi. Bro, täällä on äijä, bro, vaikka kelle jakaa, bro. We don't play here. Toi on helpommat 4 tappoa ikinä. Joo, mä äijä vaan vetelee, mä oon silleen, what's up? Niinku, onks tää niinku God's Planet and Dogged tuo tappoi tai jotain? Mä oon ihan kirottu. Sä pelät munkaan, niin sä oot kirottu aina. Sellas se on, bro. Mut mennäänkö vaan etti jengi? No siis mulla on 13 tappoa, niin mennään. Mulla on 3. Pelkkä kulta haaste. Se on melkein sama. Se on vaan mitä? Se on melkein sama. Mulla on vaan bugit, siinä on ykkönen edessä. No, sulla on chillin näköinen joku siinä. Onks se näin? Joo, tuolla. Jaa, mennä ylös. Onks se redeploy? On mut noussut skilli, siinä on 3. Onks tää... Ai, tää on squadi! Oh, mä olin unohtanut se kokonaan. Ai, skippaa. Mä unohdin. Mä luulen koko ajan, että tää on duo. Hei, takana näin, takana, tuu tänne. Tää on joku näin nopea tästä. Mihinkään se meni? Se on jossain niinku noitten takana. Niin se on buildeissa vai? No tos. Oh my god, let me get that headshot vielä, oh my god! Nice, se glide on. Miss, ah, neljä, oh my god. Okei, toi lähtee alla. Mitä toi mun kouluus? Äijä, mik... Ai, tos lagaa yks äijä. No, se pitäis. Siis onks tää joku 8 squadi tai jotain? No siis kyllä. Voiks olla jotain teet sellasia juttuja? Et teet 16 ihmistä samassa squadissa. Ai ja toi mun äskenen head oli kyllä chillin killin case näkönen. Okei, siellä tappeli joku 50... Joo, mennä. Oh my god! Tees mennä kun loppuun, että olis vähän tappoja. Ei vielä, mä oon nopea nakkaa vielä jengi täältä. Tää on chillin näkö se jutu. Tos on yks puska. Ei vissi ampu täältä asti, oh. On puska irti. Ne motivii kaikki täältä shotia sun. Oh my god! No, mä oon tees kokeilla tässä vähän niinku saada niinku... Hei, tuplasin mun täältä äijä. Mä oon tässä boksista. Okei. Okay. Mä oon tää boksirikkinä. Eikä aie, mitä ei sen boksista. Siis tää vai? Eikö se... Oh! Niin lähellä! Oh! Tää on niin ärsyttävää. Koka meni niin lähellä. No on toka. Siis tyli ne vastaa me enää. Joo, ne vastaa me. Ne on varmaan niitten neljäs koil vastaa me kaks. Bro, mut on pakko nokkaa muutama etäs nopee. Onks tää tätä shieldia tuli? Mä mä tässä droppiin nopeet, niin sai shieldi. Joo. Puskeeksin sua? Ei, tää mun vaan droppi alas jakso. Bro, meillä on nopea, tietsä, kaukaa nokata, pakko nokkaa jonkun nyt.
Sori, joku noista. Onko siinä neljä äijää? Niitä on neljä. Alright, okei, okay, on muita. Jos me voidaan mennä tohon alueelle päin, niin ne on aika kiusaa tilanne, että ne kuskee meitä. Mennään mä otan sinne nokkaan killin. Ne vetää campfire tossa sisällä. Voidaan mennä ottaa haltuun toi alue. Olet sinä esimerkiksi joku äijä? Joo, just se äijä, just siinä se äijä. Joo. Ensimmäinen Matti koko päivän aikana saa näin miltä näyttää tää keissi. Bro, check me out. Boom! Oho. Bro, ei niin riski. Ai, puske. Okei. Okay. Ei, okay, mä puske. Okay. Erotti ihan. Erotti chilling killing keissisti vielä. Mä menen katsoa mikä keissi näillä alapuolella oli vielä. Ai, mä haastamoin tätä äijä. Miten mä en osunut tota? Älä okay. Viitti. Älä viitti, bro. Mitä tää äijä tekee? Se outsmartin, mut se oli liian varas vasemmanosti. Joo, mä tiedän, mut mistä täällä on se toinen äijä vielä? Mä menen yksi knokki siinä siniseudun takana. Se oli puska. Mä en tiedä, miten se puska on knokki. Bro, build button, mä oon ines skenes. Miten se hittas vaan noin rahat? Oho. Katso tätä hetkenä, otan taikaa. Tuo vika äijä nyt jos kuoli. Ei oo vika, siinä on kaksi vielä. Ai se pusker reiva. Oh my god! Tuli siellä yks suoli. Siis aaa! Niin. Eli kolme jäi enää. Jaa. Äijää, miksi sä kuolit, bro? Mulla on yksi aloitat. No. Miten sen osunut? Miten mä en osunut mukaan? What? Sitä outsmarttis mut niin pahasti. Sulla on 13 tappaa. Joo. Oh my god! Mut hei, täällä on ensimmäinen kultahaaste. Haasteeseen ei tuu ikin voittaja, mutta toivottavasti tykkäs tästä videosta. 1000 likeä vähintään kaikkiin haastevideoisiin varsinkin halutaan. Kiitos paljon, että katsoit videon. Me nähdään ensi videon parissa, se olisi peace and love. Muista tilata mun kanavaa ja käyttää itemshopissa koodia Dokketa. Se olisi peace and baby, yes sir.